No niin, otetaanpa kotarilla vähän kesätestiä, että miten tämä toimii tämä mopedi kesällä. Talvella tämä oli ihan kiva kampe, mutta katsotaanpa tälleen vähän kesällä. Ajellaan vähän taivaalla koskella nyt. Kylmäluoman lähettyvillä ollaan, mutta ajellaan kuitenkin semmosia reittejä, mitä saa ajella. Katsotaanpa mitä tapahtuu ja minkälaista menoa on kotarilla. Pysyhän mukaan. Täältä pääsee. Ei mihinkään kun puita ees. En viiti lähteä yrittää noista yli. Tänne. Tämä oli ihan hyvä tie. Tämä näyttää mielenkiintoista. Mennään tänne. Semmoista pätkää oli siinä. Katsotaanpa karttaa, että päästäänkö me jostakin tuosta mettäkoneen uria pitkin ajamaan läpi. Mehän lähtiin vähän väärästä välistä. Mun olisi nyt tuolta lähteä tuolta seuraavasti. Tuollahan tulee suo vastaan. Ehkä mä käyn nyt takaisin ja ajan tuota toista reittiä. Joo, jatketaanpa takaspäin ja ajetaan tämä pikkupätkä takaisin ja mennään tuota toista reittiä, niin sieltä pääsee ehkä läpi. Ei muuta kuin piähän kiinni. Tämähän on ihan tämmöistä aloittelijaa höpöttelyä tämä mun kotari leikkiminen, mutta tästä se lähtee. Kesäajelut.
Lämmintä saa tulee heti alkuun. Ajelin tänään Hondalla ajeli. Taivalkoskelle tuli kärryllä tämä Kotari ja ajelin Hondalla tänne, niin ajelin semmoisen 170 kilsaa alkulämpöä ja siinähän mulla oli vuoret päällä, kun ei tämä Suomen kesä niin kovin kuuma ole. Ja nyt mulla on ne vuoret takissa yhä edelleen, niin meinaa tulla lämmin jo aika alkutekijöissä, mutta ei kai me sitä välitetä. Ennemmin kuuma kuin kylmä. Jaa, täällähän on mettäpalon jälkiä. Täällä on ollut mettäpalo joskus. Näyttää aika karsialta sen jälkeen, mutta sehän on luonnon tapa uudistua. Että vaikka se tuntuu metänomistajasta pahalta, mutta se on vaan niin kuin normaalia kiertokulkua, että luonto pallaa aina välillä. Ja se on vaan yksi niitä asioita, mitä pitää hyväksyä. Tuntuuhan se pahalta, jos hirveästi menee rahaa. Mutta kyllä sitä sitten luonto kuitenkin lopulta kiittää ja se kasvaa entistä paremmin. Se, että jos siinä ottaa turpia monta 10 000 euroa, niin tuntuuhan se varmasti väärältä, mutta elämä on riskejä täynnä. Niin kuin tämä mopomuotokin, niin olisi ihan varmasti turvallisempaa olla sohvalla juomassa kaljaa kuin ajella Kotarilla täällä. Niin pitää elämässä tehdä aina niitä valintoja. Nauttia elämästä. Tämä on vaan niin yksikertainen tämä elämä. Niin nautitaan sen aikaa, kun täällä ollaan. Sitten kun ei enää voida nauttia, niin voidaan muistella, että mitä ollaan tehty aikaisemmin. Ja valitettavastihan se ei kaikille on niin yksiselitteistä, että pystyy nauttimaan elämästä, mutta yritetään kaikissa asioissa löytää niitä hyviä puolia. Ei mitään. Kokeilenpa, lähteekö Kotari vielä käyntiin ja käydään katsomaan tuolla makkaranpaistopaikkaa. Ei ole tämä vähän rauhallisemmin, kun tuossa on tuo mettäpalo juttua, niin saapa nyt nähdä, tuleeko sitä kameroilla mitään ylös, mutta ajetaanpa tuosta läpi. On se karun näköinen. Ei mä ollut tämmöistä nähdä tässä aikaisemmin.
palanutta maastoa. Ja suunnittelutauko, että mihin jatketaan matka. Kohtapa jatketaan eteenpäin. Pidetään pikku juomatauko ja suunnitellaan mihin päin jatketaan. On se lystiä homma. Vaikka onkin tämmönen pikku mopo, mutta on se silti hauska. On se silti yllättävän mukavaa homma. Tämä jalusti on vaan semmonen, että se saattaa kaatua hetkenä minä hyvää. Hörpätäänpä vettä ja katsotaanpa karttaa. No niin, pieni juomatauko pidetty tässä ja ajetaanpa sinne samalle harjulle ja katsotaanpa mihin sieltä sitten päästään. Löytyykö sieltä jotakin reittejä, niin ei oikein viiti yksin lähteä kovin syvälle mettä. On mulla makkarapaketti mukana, että sillä nyt pärjää jonkun aikaa tuolla metässä yksinkin, mutta ei silti viiti lähteä kovin tuonne syvälle mettään kikkaile yksikseen. Eikä siinä, jos mopedi lähtee käyntiin, niin jatketaan matka. Jos ei, niin pistetään nuotio pystyyn. Vissiin laitetaan se notski pystyyn. Eipä laiteta. Harjoittelua mulla tällä mopolla, niin pikkusen reenatuttaa maasto-ominaisuuksia tätä, että miten se heiluu tuossa mun alla tuo mopedi. Ja kyllähän tuo ihan kevyeltä käsiteltävältä vaikuttaa. Pikkusen tämmöistä reeniä ja sitten vähän innostukin tähän. Kyllä me samaan testailemaan soraa montullakin tätä ihan, tai soraa kasoilla. Yllättävän näppärä peli tuo oli kuitenkin ajella, mutta soraa ja hiekkaa myös. Tuossa vähän jarrutustesti, että miten se pysähtyy, että eipä ole tullut tuolla niin pysäytettyä äkkiä. Lähdetäänpä taas kikkailemaan tuosta Sailan kylmäluoman tietä. Ja vähän pätkää ja hypätään sitten pikkutie, mitä kävin katsomassa. Ja tuolla oli umpikuja, siellä ei ole mitään nähtävää täällä. Käännyn takaisin, ei mene tästä vielä harjoitteella. Kävin vähän testattaa hiekka-ajoa. Tuo oli aika rampaantunut kovaksi tuo hiekka, niin tuossa nyt hiekka-ajoa varsinaisesti ei tullut, mutta vähän pehmeämpi pinta kuitenkin ja hyvinhän tuo KTM tottelee tuossa alla. Ja tuolta oikealta puolelta äsken tulin, tai aiemmin videossa, ja mennään tästä alapuolen kautta. Ajetaan läpi. Tuossa on autotie, autotie. Talvella menee kelekkareitti tässä kohti. Tuossa on joskus pentuna tullut paistettua makkaraa tässä kohti. Metelty kaloja ja semmoista. Tämä on ihan mukava mennä ajella mopedilla. Näin näkemä muutetta ja sillä on ihan hauska ajella tuossa. Mutta takana ei tiedä koskaan mitä sieltä löytyy. Katsotaan käytämään sehän vähän säikäytyy. Ei ole tarkoittanut kiusata muuta elukota yhtään. Otetaan vähän vauhtia alaspäin. Annetaan niitä päättää mihin ne menee. Tai sä toivon, että menis tuonne oikealle, mutta ei mennyt mikään menee sitten oikealle. Käydäänpä siihen.
No niin, tässä päästiin testailemaan sitten tuollaista hiekkanousua tai aika kovaksi painunutta tuota hiekkaa. Tuossa on poro oli tuolla toisella suunnalla, ne piti lähteä tänne päistä ja ei ollut yhtään huono vaihtoehto sekä. Käydään myös heittää tuossa kohta tuolla toisella puolella rinnettä lenkki, mutta kikkaillaan nyt tässä vähän ja harjoitellaan. Tämähän kannattaa aina tehdä yksin nämä harjoittelut, niin se ei hävetä niin paljon, jos epäonnistuu. No ei, epäonnistuminen on paras tapa oppia. Ei mitään Heikki. Sitten kun vielä hoksaa, että mitä tekee väärin, kun epäonnistuu, niin sehän se on paras opettaja monesti. Mutta joo, eipä tuolla. Tuo oli ihan hauskaa hommaa tuolla. Testataan miten se liukkuu tuommoinen. Kevyythän tuo onko mikään. Näytti ihan tuolla ajalla. Sieltä ei edes käyty sitä poroa, vaan se poro oli kannatti sille se rauha. Mentiin seuraavalle mappulle siitä. Samalla pakkaa vielä olla. Onpa näppiä. On kyllä niin hienoa, että tuonne ei varmaan pääse. Katsotaanpa mitä tapahtuu. Sehän meni näpiin. On se aika jyrkkä. Minulle jyrkin mäki, minkä mä koskaan ajan. No eihän se pysy pystyssä. Onpa mimmoisen päällikkö on tämmönen mopeedi. Tällähän on oikeesti aika hauska ajella. Tää on kaksipuokki tosiaan, niin kuin on varmaan sanonut, ja toistan taas lisää sitä, mutta ihan kiva. Ykkösellä toki piti tulla ylös tuo, että en edes viittinyt kakkoista kokeilla, ettei alkaa
säheltää tuossa kesken hieka, mutta nätisti se meni. Kerran tämä ei pysy pystyssä, niin jatka vähän matkaa. Aina pitää löytää tekosyy ajelulle ja nyt se tekosyy on se, että ei pysy mopo parkissa. Ja katsotaanpa mihin sitten löydetään itsemme. Vois varalta käydä tankkaamassa välillä, kun ei tiedä paljonko tämä tämmöisellä ajolla syö. Niin taian käydä tuossa mökillä hakkeen vähän bensaa ja sitten jatkan matkaa. Jossakin pitää käydä vielä pyörähtämässä mutka. Pysyyhän messissä mukana ja katsele miltä näyttää tämmösen amatöörin ajelu kotaarilla. Talvella ajoin tosiaan liekko tullut joku 300 kilsaa ehkä talvella tähän ja nyt on kesällä ensimmäinen reissu tällä mopedilla liikenteessä. Mutta ei kyllä haittaa yhtä, että tuli ostettua tämmönen. Tämä tuli vähän sellainen extempore ostettua, että näki vaan ilmoituksen. Tulikohan se jossakin Marketplaceissa vastaan. Ei, kyllä se oli joku nettimoto. Tuli vastaan ja mä käydäänpä hakkeen pois tuo, että minkälainen lelu tuo on. Mutta ei, on kyllä tyytyväinen ostokseen. Sillä että eihän tämä mikään matkapyörä oo. Mutta en minä semmoiseksi tätä ostanutkaan. Ja käydäänpä tankkaan varalta ja sitten jatketaan johonkin päähän. Onhan tämä lysti. Joo, tuonnepa en lähdekään tällä vehkeellä. Kyllä se nyt tie nousi pystyyn. Joo, tämmösiä nämä mun seikkailut välillä on. Ei tuonne lähetä kuitenkaan. Tuonne ei mennä. Kipoa.
jouduttiinpa tulemaan kenttäraalle. Se oli pikkusen mönkimistä, mutta kenttärata olisi nyt tuossa eessä ja käveleskelläpä siihen. Se on tuossa kohti, se on aika isona. Iso kohta tässä tuo kenttärata. Ja onko sinne veto tuossa? Hydraulikkaa sillä ainakin tuolla navoissa. Eikä nyt sentään. Mikähän liian, en osaa sanoa tuohon. Kenttärata on tämä ja Harjajärvi tulee tonne selän taakse ja pikkusen näyttää pilviseltä keli. Tämä on kenttäratta. Saksalaiset sotavangit on joskus rakentanut tämän tosiaan. Mä oon tehnyt tästä video kanavalle ja se on ollut oikeastaan aika suosituin mun videoista mitä on ollut. Ei ole mikään niinku oikeata historiaa, vaan se on minun näkemys mikä tuossa kenttäralla on ollut ja se on Hyrysalmelle mennyt joskus Kuusamosta ja tarkoitus olisi nyt kesän myötä ajaa sitten se kenttärän toinen puolikas. Se menee sieltä Askaa ja Mettäkylään ja mitähän siinä olikaan kaikkia, niin olisi vähän tarkoitus käydä siellä. Mutta ei tällä reissulla. Kenttärata jatkuu tuosta Kuusamon päähän. Siinä olisi kelekkareittiä, aika tosi hienon näköistä. Se on jaettu reitti ja jos se saa kelekalla ajaa, niin eiköhän siinä saa ajaa tommosella enduromopollakin, että kun ei nyt kuitenkaan ei se sitä vaurioidu mihinkään. Eiköhän meillä kaikille ole paikkansa täällä. Ja mahutaan jakamaan jotakin tuommoisia yhteisiäkin juttuja. Joo. Tämän näköistä seikkailua tällä kertaa luvassa. Ja täytyy sanoa, että kotari on kyllä tyytyväinen. Se on ollut oikeastaan vähän parempi mitä minä ajattelin. Se on toiminut hyvin. Pikkusen nirso kuumana lähtemään käyntiin, mutta jospa sen kanssa tullaan toimeen. Joo, pidetäänpä juomatauko ja suunnittelutauko ja katsotaanpa mihin jatketaan tosta. Käynkö katsoa tuolla Peuralammen päässä. Peuralammella siinä on varalaskeutumiskenttä ja siinä sivussa on ainakin jotakin polkuja, että niitä voisi käydä kikkailemassa siellä. Kattoo nyt. Saapa nyt vähän, että mitä tässä keksii, vai lähteekö sitä saunan lämmitykseen. Mutta kiitoksia, kun oot mukana katselemassa tätä mun seikkailua täällä ja katsotaanpa huomenna ajellaan Hondalla kohti Oulua, niin mitä reittiä ja jos se vettä tulee aivan älyttömästi, niin sittenpä sitä ei aina katsota kovin kiertotietä viiti ajella. Mutta joo, KTM suorittaa hyvin. Olen tyytyväinen siihen. Ja nyt kun pikkusen pääsee jyvälle tuosta hommasta, niin sitten voi alkaa harkittamaan isompaa, mutta ensin pitää saada vähän tuntumaan, että miten se toimii tuolla ja niin edelleen. Eihän tämä paini samassa sarja saa ollenkaan niiden isompien kuin 90 kanssa. Mutta on tässä jotakin sama. Se on vähän niin kuin sama kuin joku sanoo olevansa moottoripyöräilijä ja ajelee skootterilla. Onhan siinä sama korttiluokka, 2 rengasta ja niin edelleen. Saa siinä sen saman fiiliksen kuitenkin osittain. Mutta joo, tällä saadaan nyt vähän esimakua siitä, että mitä se voisi olla sitten oikealla mopedilla. Kyllä. Vettä alkaa satamaan, otetaan nopea tauko ja katsotaanpa mihin päin jatketaan. Kurkataanpa tässä jotakin muistokiviä, niin kenttäradan uhrien muistolle. Taivalkosken kunta 94 laittanut tämän laata. Se on pikkusen turhan lähellä tuo Venäjän
ilikivalta tänä päivänä. Siinä muistetaan puolalaisia myös. Mun mielestä tämä on hienoa, että Suomessa muistetaan niinku kaikkia sotaan osallistuneita. Eihän ne sotilaat ole itse syypäitä siihen sotimiseen, vaan se sotahan lähtee aina muualta. Eli se on noissa päättäjissä ja diktaattoreissa. Sehän meidän pitää kaikki aina muistaa, että harva sotilas sinne vapaaehtoisesti haluaa tappamaan naapurimaan kansalaisia ja valtaamaan aluetta. Että muistetaan se, että ei kaikki venäläiset ole pahoja, vaikka ne tekeekin pahoja tekoja tällä hetkellä. Ne ei vaan voi sille asialle mitään, ja niitä aivopestään siellä pieniä lapsia tänäkin päivänä aika paljon, että saapa nähdä mitä tulevaisuus tuo tullessaan sitten tuo aivopesun myötä. Mutta joo, näihin kuvia tunnelmiin. Kiitoksia kun olit mukaan. Morjentes.